Ei mulla arve. Saatana! Niinku... Tiedätkö sen, kun se, tiedätkö sen tunteen, kun sä voit pureskella sun sielua? Tää on just se. Se oli ihan seminopee. Rangi yllitä D-medi, nois. Mä ajattelinkin, että en vaan toista kertaa. Jumalauti. Jumko, lauti. Voit sun alko hittaa. Mun mielestä se on aina hyvä alku, aina kun sä saat alle 400 HP, tai siihen 400 HP. Tietysti aina jos on alle, niin aina parempi, mutta... Silloin on hyvä alku aina mun mielestä. Tududu. Pikpu. Just oikein sen aikaan laitoin sormuksen. Nice! Kangee. Yes. Jaa, se ois kuule. Jaa. Sanotaanko, tuo oli ihan vitun clean. Tuo oli clean tappo. Tuo oli hyvä. Kiitos. Grapes. Oi jumalauta. Mä en muuten muista kummalla se alkoi ensin. Häh? Ei mulla ollut taaskaan suffering päällä. Voi vittu, eikä mä nyt tämmöstä muistanut. Yeah boy! Ja just sanoin, että mä tarvitsen tämän. Tai haluan. Nice! Rune bolts. Tuuspa banger taski. Ei fyrkä kraken. Vittu mä just tein tää vähän aika sitten. Saatana, en tiedä pitäisikö mun vaan vetää silleen pikkusilloin vai milloin. Mä vittisikö mä koko ajan skippaa. Mä skippaan niin helvetisti taskeja, että... Enpä tiiä. Joo, katotaas. Lue aika. Nice. Nice, nice. Katsotaas mikä tulee se yreveks. Black Dragons. Yeah. I'm not mad. Nice. Spot on. Yay. No. En varmaan tee. Sopio. Nice. Seuraava taski on... Ei sinne! Poissa minusta. Nyt tulee taas joku Kraken taski taikka joku... Muu paska. Mhm. No. Jäädä skibbaamassa. Crazy arkeologista. Minkä takia tällaisia nyt tulee epi? Ei. Tietysti se on sitten tuo, mikä tulee. Nice. Cool. Ei, please. Nice. Sarkki. Olipas siinä taski. Hei, mä saan piste taskin seuraavaksi.
Nice. Trolls in Keldarim. Mint. Jumalauti, se oli siinä! Jumalauti. 71-80 yhteen putkeen. Tietysti en yhtenä päivänä, mutta mitään muuta ei runnes tehnyt kuin Hunteria. Ai jukalauti, on tää, oi. Oi et. Oi. Nyt pääsee ihan oikeesti pois täältä. Jukalauta, nyt on. Vittu. Yes. 80 siellä komeilee. 205. Ai juman suikka. Katsotaas mikä saadaan seuraavaksi taskiksi. Tos niin helppo kannon taski kyllä. Toivottavasti tulee nyt joku hyvä, ettei mikään Aeron Dragon taski, että. Siis Gargoyle taski, please. Taikka joko sieltä tulee joku Iron Dragon taski, taikka sitten Krakeni. Yes! Kerrankin onnisti, vittu. Sisällä on varmaan oikeasti 28 tai 9 lämmintä ja kello ei ole vielä ihan edes puolta päivää. Ja mulla on ihan pakko vetää tämmönen välivissy. On niin jumalauta kuuma ja kuiva olo, että. Herra Jumala, ei tuota kaffetta saa kyllä lipittää yhtään enempää. Tai yhtään sen enempää, mitä on ihan oikeasti pakko. Jes taas. Ai, ai. On sitä, tää on kova. Siinä ei mennykään, kun melkein 2000 taskia, mutta nyt on tasan 20 000 pistettä. Ah, oh, jukolauti. Ai että on se hieno näky. Oi oi. Mikäs on sitten seuraava taski tällä juhlan kunniaksi? Niin just. Joo. Nyt on sen aika. Sain 20 000 släypistettä aikaan. Aikaiseksi kerättyy nyt vihdoin ja viimein. Otetaan luuttapiste yksi tommonen ja mä en muista mitä kaikkea tuon tartti vielä. Mulla ei luultavasti oo tarpeeksi pisteitä Nightmare Zoneissa tuohon tuota noin. Jäks tähän. No, mikä vittu se on? No, Sanny. Impuemiseen, mutta pitäis kyllä sitten olla. Ei kaukana voi olla. Tarttiko se tuon ja ton ja. Tarttiko siihen tuonkin? Vittu, mä en yhtään muista. Oi saatana, se meni tonne. Oli liian helppo. Ai vittu, se oli liian helppo. Oi että. No siinä olis. Niin vittu, kun hävettää vähän. Jää käydä kattoos nyt, että saako sen imbuettua, että. Barely. Nice. Nice. Good shit. No niin.
Tuo muuten menee Donna. Vaihtuu paikka. Noin. Nice. Nice, nice. Ja siis tuo saa kyllä sammuttaa tuon präykoko. Jäi. Helppo 5 tapon trippi. Ai ihan niinku lootiltaisikin ihan aika helkkari hyvä. Sanoisinko. Yes. Iskee kauhean paskaa. Tää on muuten itse asiassa aika hyvä kohta kyllä silti sillä. Se. Ei. Ei, mitä mä sain. Yritin ainakin. Mis klikkasinko mä sarkista voi? En suostu juomaan präpottu. Ja no menee näköjään tuo härttikin näköjään sopivasti just. Dead. No nyt oli ta... Oi. Nice, nice. Ankat ruby. On ne hienoi. No ollu veng... No, no, no. Mitä vengiä tarvinnut, kun se oli niin vähän HP-tä, että... Nyt rune 2H. Ja ei mitään muuta, skalet ja runeka... Nää on taas näitä hetkiä, kun niinku... Minkä helvetin takia mä oon täällä? Katsotaas, mikä on seuraava taski. Tosiaan tuli nyt äsken ostettu se vähän aika sitten se tämä KPD-helmi. Että nyt on vähän niinku pisteet taas vähissä, että pelkästään 19 000 on enää jäljellä, että pitää vähän grindaa slöyriä taas, että vähän pisteitä, millä voisi kippaa paskaa sitten, niin... Joo! Nyt mennäänkin sitten alle 19 000. Semmonen sitten. Rolli on ihan ok, se on kohtuu nopea vetää kannonilaseen ja tälleen, mutta... Ei siinä. Ei! Kirjaimesti 10 sekuntia on rekordi päällä, niin strike. Haa, nice. Kova. Kerrankin näin. Onks tosissas? Jääkkö se tänne? Ei mua haittaa, mut siis niinku... Ei, mä sillä on olkit mukana. Ei. Joo. Missä helvetis, missä näitä kasvaa? Mä haluun kans yhden. Vitu kun rune olisi nykyään yhtä hauskaa kuin mitä tuolla on tällä hetkellä, niin Juko Lauti. Mitä mutta tekisikään kun tätä pelais voi? Ei, Ristus. Meillä on vielä tuo framing sieltikin päällä kaikki tuo... Ooo, UX-lutusta. Alle 19 000 pistettä tuo näyttää niin kauheen... Vittu. Harmittaa, että kun menis ostaa se släyhelmi, nyt kyllä harmittaa. Tuo on silti hieno, ei siitä, mutta siinä, mutta... Kyllä ne 20 läypisteitäkin kyllä aika saatana kova saalis on kyllä, ettei siinä nyt tuota täyttä sormusta, mutta... Katsotaan mikä on seuraava taskin luikaus, että... Saatis joku hyvää? En tarkoittanut tätä... Sitten näet, että... Nää, se oli siinä. Ai, hienoa. Mä vähän kyllä... Mä vähän veikkaan, että sieltä saattaa tulla joku farkianttikin kyllä. Kolefiten. Vähän semmoinen, että tuota voi skipatakaan, kun se on nopee. Minions of... Ei jumalauta, tuo on niin... Mä on niinku pakko tehdä kyllä tuo taski. Mä en oo yhtään hyvää rahataskia tänään saanut, mulla on vaan pelkästään mennyt. Tää on nyt taas niinku näitä päiviä näköjään, että... Eippa.
Ei, Brimstone avain. Tien tosiaan konaria tulee piste taski, niin saa sieltä helpot pisteet. Nyt kun joku meni tuulaamaan kaikki pisteensä on släyhelmiin, niin jehkeä. En oikeasti tiedä milloin on tullut nämä. En muista, että milloin olisi tämmösiä saanut viimeksi. On niinku snadisti aikaa, että en tiedä mikä homma, tai milloin on tullut päivitys, mutta yksi Brimstone avain saatiin. Tuo oli ihan niinku hyvä paikka vetää sillä niinku muutenkin tuo taski, että tiedä vaikka joskus menisin sinne uudestaankin niinku ihan muutenkin sitten tappamaan noita tavallisella taskilla, että katsotaas mikä nyt tulee. Herpejä. Jees, kiitos.